Anteeksi, mutta niinku toi mun Brawl Starsissa kävi jotakin. Mutta nyt ollaan taas täällä. Eli me tehdään semmonen niinku box opening video. Eli tässä on mulla 14 boxia ja 2 big boxia. Kukoita ja Coltilla ja Karolla. Pamilla ja Coltilla. Penillä ja Rikolla. Missä kaikki bonaarissa, niin sieltä tuli yksi bonaari. Frankille ja Parlille. Coltilla ja Sigille. Bullilla ja Patrille. Okei, 8-bittaa päivityksen. Okei, 3 kemiä. Nice. Okei, no siinä oli kaikki normiboksit. Nyt avataan nämä bigboksit. 3 kemiä taas. Ja nyt tiivistyy yksi bigboksi, mitä tulee. Nidalle, Karlille ja ei mitään Coltille ja Bonari 1 tiketti. Okei, eikä siinä vielä kaikki. Kauppa. Mennään kauppaan. Mulla nyt noin 34 gemiä. Mä en tiedä mihin mä ne käytän. Mutta täällä on vielä yksi big box vielä. Ja ei tietenkään mitään, mutta 5 kemiä. Plus 5 kemiä. Okei, mutta ei tullut mitään, mutta ihan hyvä box opening. Laittakaa videoehdotuksia, jos haluatte nähdä lisää Brawl Starsia. Se olisi. Moikka moi, jännä kemiin.